aika pimeitä tässä vaiheessa täällä pihalla, että tulee tosi epämääräisiä kuvia, mutta ei siinä mitään. Epämääräiset on kohteetkin ja sillä lailla, mutta tosiaan kun tälleen taas tapahtui tässäkin kohtaa, niin tulee semmoinen tunne, että mä en enää jaksa yrittää tätä hommaa pätkääkään, koska tässä ei ole mitään järkeä. Tässä ei ole mitään järkeä kerta kaikkiaan. Jos viikossa siitä, kun saat pihalle niistä osankaan, niin jo ensimmäinen syödään, niin niitä ei sitten kannata pitää siinä. Tunteet itsesyytöksiä siitä asiasta, että ei pysty tekemään niin paljon kuin pitäisi asian eteen. Tai vaikka kuinka yrittäisit, sä et pysty pitämään noita niin kuin hengissä. Koska on tämmöisiä ulkoisia tekijöitä, mitkä sitten on sinusta riippumattomia, kun ne on niin äärettömän nopeita. Kun se on se vuorokausi, vajaa vuorokausi siitä, kun sä et vielä tiedäkään, että tapahtuu mitään. Pitäisi olla koko ajan vahtimassa ja kyttäämässä niitä sitten. En tiedä. Mä en vaan halua olla semmoisessa piinassa sen suhteen, että pitää olla niin kuin tuntea jotakin syyllisyyttä siitä, ettei ole tarpeeksi tehokas asioiden suhteen. Niin pitääkö silloin oikeasti hankkiutua semmoiseen tilanteeseen vai pitäisikö siitä tilanteesta pyrkiä pois? Elikkä, koska tilanne on tämä, mikä tämä on, niin ainakaan niitä ei kannata pitää noin paljon. Pitäisi pitää sitten vaan sen verran, mitä pystyy oikeasti vahtimaan. Täytyy jättää joku varmaan sillä tavalla, että ne on lemmikkinä ja silleen. Että niitä ei edes yritä pitää enempää, koska liika on liikaa. Jos aika on rajallista eikä vuorokaudessa ole tunteja 24 enempää, niin silloin se homma vaan ei toimi, eikä sitä pysty pitämään hanskassa. Täällä on ihan järjetön kaos tällä hetkellä niin kuin kaikkialla. Mä näen sen. Ja mua syyllistetään siitäkin, että täällä on tällaista. Mutta homma on nyt vaan ollut sillä tavalla, että kun ei ole täällä pystynyt olemaan päivisin kotona, kun on pitänyt olla tekemässä niitä hemmetin mattoja sille firmalle. Ja se vaan on niin, että täällä pitäisi olla jonkun tekemässä asioita 24 tuntia niin kuin vuorokaudessa, eli koko päiväisesti joku, joka ei olisi varsinaisessa ansiotyössä ollenkaan. Tai minkälaisessa muussakaan säännöllisessä, jossakin muualla tapahtuvassa toiminnassa, niin kuin esimerkiksi tuo koulu. Ja mä olin oikeasti ajatellut, että mä olisin tehnyt sitä niin, että tämä pari viikkoa olisi pyhittynyt noille asioille täällä, mutta eipä sinne nyt vaan mennyt silleen, kun piti ruveta tekemään noita just noita mattoloita sitten. No, siitäkin voi saada semmoisen stressin, että pitää varmaan ruveta taas keskittyä olennaiseen tässä kohtaa. Tai sitten pitää hakea jotakin hermolääkettä, jotakin hermoja vahvistavaa lääkettä jostakin sitten. Ehkä se auttaa, vaikka että siitä ei ole mitään hyötyä sinänsä, että se ei poista sitä varsinaista syytä, vaan se niin kuin lievittää sitä niin kuin sen hetkistä tuntemusta asian suhteen. Että enpä taida tehdä sitäkään. Täytyy yrittää tehdä tälle paikalliselle kaaukselle jotain, mutta niin kauan kuin kaikki mun kamppeeni on täällä, millä noi työkamppeet, niin eihän täällä voi tulla tilaa. Koska jo sitäkin on niin paljon sitä sälää, mitä liittyy siihen, niin täytyisi olla se työhuone, mihin vien ne kaikki täältä pois. Ja koska ei ole työhuonetta, niin minkä ne on sitten pitkin täällä, joka puolella. Ei tule mitään. Mun ekoni on liian iso edelleenkin tässä kohtaa tänne. Tekisi mieli lähteä meneen johonkin noiden vehkeiden kanssa, mutta kun tietäisi vaan, että mihin ne laittaa. En tiedä, pitää varmaan, no en tiedä tosissaan mihinkä, telttaa, laittaa ne telttaan tai jotakin. Mutta ei kukaan ihminen tee töitä kotonaansa, siis suorastaan niin kuin tämmöisessä, kun missä pitäisi olla muidenkin ihmisten mahtua liikkumaan. Niin ei tämmöisessä pysty mitään kotiin töitä tekemään. Ja mä sain taas tänään semmoista palautetta, että ei tässä ole mitään hyötyä noin muutenkaan, että ei tää voi kannattaa mikään asia. Mä tiedän, ettei Suomessa yrittäjyys kannata, mutta jos ei yritä mitään, niin ei sitä voi koskaan mitään saadakaan. Joka ikisessä asiassa se on niin. Pitää mun ainakin yrittää jokaista juttua, mitä mun tekee mieli yrittää. Jos mä yritän, niin en mä voi niin kuin ikinä saada niitä asioita. Jos saan sittenkään, mutta ainakaan jos sen kokeilen, niin en saa varmasti. Niin siksipä yritellä mahdollisimman sinnikäs. Enkä luovuta helposti. En todellakaan luovuta.
siitä ei lähdetä, että luovutettaisiin. Minä en ole se, joka luovuttaa ensimmäisenä. Mutta nyt täytyy varmaan lähteä jatkamaan. Jatkamaan tätä hommaa. Aamulla on pikkainen savotta edessä ja sitten pitäisi kumminkin periaatteessa aloittaa se loma. Loma tästä kaikesta. Mutta katsellaan, kuinka monta sieltä vielä tulee. Mä pistän siitä kyllä tämmöisen välitiedotuksen asiasta. Vaikka se onkin traagista ja... No. Ei ole minulle mieleistä, voitte uskoa sen ihan vapaasti. Mutta jotkut asiat on vaan pakko tehdä joskus aina silloin tällöin. Jos tulee syödyksi, niin sitten tulee syödyksi ja silloin ei voi mitään muuta kuin ratkaista se asia jollakin tavalla. Tänään se oli haulikko. Huomenna se voi olla lopetusjousu, jos tarve vaatii, mutta sitä ei voi tietää vielä. Se näkee sitten. Ja minä en ole tappaja mummo, joka tappaa viattomia oravia, enkä tappaisi noita muitakaan, mutta pakon edessä on pakko. Semmosta. Hyvää yötä.